Jumalan armoa ja rauhaa sinulle. Kiitos, rakas Jeesus, sinulle tästä hetkestä. Herra, kiitos siitä, että Herra, sinä olet elävä tänäänkin. Herra, kiitos kaikista täällä, mitä täällä on tapahtunut. Herra, sinulle kunnia ja ylistys kaikesta, mitä Herra, sinä olet täällä hoitanut, mitä sinä olet parantanut, mitä sinä olet eheyttänyt. Herra, me koroitamme sinun nimeäsi kaikkien muiden nimien yläpuolella. Ei ole ketään toista kuin sinä, Herra. Kiitos, rakas taivaan Isä, siitä, että sinä lähetit rakkaan poikasi Jeesuksen tänne, jossa meillä ainoastaan on pelastus, jossa meillä on myös parantuminen. Kiitos, Herra, että siunaat tämän. Tässä jatkonkin, Herra, sinun valtavassa nimessäsi. Kiitos, Jeesus, että sinä liikut täällä edelleenkin ja lasket oikein pyhän henkesi tänne, Herra. Niin kuin tähänkin asti, anna, Herra, sinun henkesi oikein olla täällä läsnä ja koskettaa ihmisiä, Herra, sinun parantavalla voimallasi. Hallelujaa. Ylistys ja kunnia sinulle. Kiitos, Jeesus. Hallelujaa. Hallelujaa. Kiitos, että olet täällä tänään ja Herralla on sinulle kyllä asiaa jatkossakin, niin kuin tähänkin asti. Hänellä on aina meille asiaa. Haluan ottaa täältä ihan tämmöisen meille tutun Raamatun kohdan tähän. Sieltä Markuksen evankeliumin 10. luvusta ja sieltä jakeesta 46 eteenpäin. Ja he tulivat Jerikoon, ja kun hän vaelsi Jerikosta opetuslastensa ja suuren väkijoukon seuraamana, istui sokea kerjäläinen Bartimeus, Timeuksen poika, tien vieressä. Ja kun hän kuuli, että se oli Jeesus nasarettilainen, rupesi hän huutamaan ja sanomaan, Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Ja monet nuhtelivat häntä saadakseen hänet vaikenemaan, mutta hän huusi vielä enemmän, Daavidin poika, armahda minua. Silloin Jeesus seisahtui ja sanoi, kutsukaa hänet tänne. Ja he kutsuivat sokean sanoen hänelle, ole turvallisella mielellä, nouse, hän kutsuu sinua. Niin hän heitti vaippansa päältään, kavahti seisomaan ja tuli Jeesuksen tykö. Ja Jeesus puhutteli häntä sanoen, mitä tahdot, että minä sinulle tekisin? Niin sokea sanoi hänelle, rappuuni, että saisin näköni jälleen. Niin Jeesus sanoi hänelle, mene, sinun uskosi on sinut pelastanut. Ja kohta hän sai näkönsä ja seurasi häntä tiellä. Amen. Tämä on Jumalan sana. Ja tämä sama Jeesus on edelleenkin pyhän henkensä kautta myös täällä päivillä liikkunut ja ollut. Ja niin hän on edelleenkin. Hän, joka kysyy, että mitä sinä tahdot, että minä sinulle tekisin. Oletko sinä tällaisessa tilanteessa tänä päivänä, että haluat kysyä Jeesukselta tai sanoa Jeesukselle nämä sanat, mitä tämä sokea sanoi? Halleluja. Hän on edelleen sama parantaja. Hän on edelleen sama eheyttäjä. Hän on edelleen pyhän hengen kautta toimimassa meidänkin päivinämme, meidän aikanamme. Se, että me olemme täällä isossa tilassa, se ei vaikuta yhtään siihen, etteikö hän voi liikkua täältä penkiltä toiselle ja koskettaa sinua. Se, että tämä sokea, hän tunsi oman
tai hän tunsi sen ja kuuli, että Jeesus liikkuu. On hyvin tärkeää se, että me tiedostamme, missä Jeesus liikkuu. Hän liikkuu siellä ennen kaikkea omiensa keskuudessa. Hän liikkuu siellä näkymättömänä. Ja niin kuin siellä tapahtui monta kertaa, että ihmiset alkoivat seuraamaan, kun he kuulivat sitä, missä Jeesus liikkuu. Sen takia tänäkin päivänä meille tulee kertoa ja puhua siitä, mitä Jeesus tekee. Mitä hän tekee? Koska hän tekee vain ihmiselle hyvää, vaikka se tuntuisi ihmiseltä pahalta. Kun meitä vähän riisutaan, kun meitä vähän jopa nuhdellaankin joskus siitä omasta hyvyydestä, niin kuitenkin se koituu meidän parhaaksemme. Halleluja, halleluja. Kiitos Jumalalle siitä. On ollut siunattua nähdä vuosien varrella sen, ja se on Jumalan ikään kuin varjelus siitä, että on saanut kuulla jälkeenpäin, kun on saanut palvella rukouksissa, on saanut palvella ihmisiä, niin pitkän viiveen kautta vasta kuulee niistä, mitä on tapahtunut. Ja se on ihan Jumalan varjelusta, ettei me ylpistyttäisi. Eikö ole näin? Että hän haluaa meitä varjella myös sitä, mutta edelleen hän tekee näitä samoja tekoja, mitä hän teki lihansa päivinäkin. Halleluja. Kun hän kuuli tämä sokea, että Jeesus Nasarettilainen rupesi, että hän kulki siellä, niin hän rupesi huutamaan ja sanomaan, Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Ei hän ruvennut huutamaan mitään muuta, kun hän tiesi, että mitä tapahtuu siellä, kun Jeesus liikkuu. Ja hän tiesi sen, että hän tarvitsee, hän halusi nähdä Jeesuksen. Hän halusi nähdä Jeesuksen, vaikka hän oli fyysisesti sokea. Ja meilläkin voi olla niin, että me voimme olla henkisesti, hengellisesti, ennen kaikkea henkisesti, me voimme olla sokeita sille, mitä Jumala tahtoo meidän elämässämme tehdä. Me haluamme niin mielellämme vaan kulkea sitä omaa tietämme. Ja on hyvä, että me pyydämme sitä, että hän pyhän henkensä kautta saisi avata meidän hengelliset silmämme näkemään sen, mitä hän haluaa meidän elämässämme tekevän ja tapahtuvan. Ja tässä, kun hän huusi sitten Jeesusta, niin toiset halusivat vaan ikään kuin vaientaa hänen ääntään. Onko tämä liian kovalla? Huudanko minä nyt itse vähän liikaa kovaa? Niin, kun siinä oli paljon ääntä, kun oli kulkuet liikkeellä, ja ei Jeesus vielä reagoinut siihen, niin hän koroitti äänensä. Vielä enemmän hän huusi. Ja se on näin jännä asia, että kun meillä on todellinen hätä, niin kyllä se laittaa meidät huutamaan, vai mitä? Jos meillä on todellinen hätä, niin se laittaa meidät tekemään jotakin, eikä vaan sanomaan sitä, että kyllä Herra tietää. Kyllä hän tietää. Ei, vaan me voimme huutaa enemmän, vaikka maailma sanoisi mitä tahansa. Jos meillä on todellinen hätä, niin silloin me ei ajatella enää sitä, mitä maailma ajattelee meistä. Oletko samaa mieltä? Ei meidän tarvitse kysyä sitä, koska me itse olemme vastuussa
siitä suhteessa hänen kanssaan. Ei meidän tarvitse kysyä sitä, että mitä mieltä maailma on, vaan mitä mieltä Jeesus on minusta. Mitä mieltä hän on? Kyllä niitä sitten on näitä tällaisia, että nyt ei sovi, nyt ole hiljaa. Ole nyt vaan hiljaa nyt ja pysy paikallasi ja ole siinä nyt vaan, että ei kukaan oikein huomaisikaan, että sinulla on jotain tarpeita. Se on tällainen, ikään kuin halutaan hiljentää, että me emme voisi huutaa. Ja niin tässäkin oli näitä ihmisiä, toisia, jotka ikään kuin tyynnyttivät, että hys nyt hiljaa, ei saa tätä kulkuetta häiritä. Ettekö näe, kuinka arvollisia ihmisiä tässä mukana kulkee? Ja tällaisia hyvin oppineita, oli uteliaita ja oli jos jonkinlaisia. Ei, hys nyt hiljaa vaan. Älä sinä huuda, sä olet sokea. Älä huuda. Niitä oli tällaisia siinä sanomaan. Ethän sinä ole ensimmäisen luokan kansalainen. Sä kuulut sinne rupusakkiin. Sä kuulut sinne roskapönttöön mieluummin. Voiko olla näin? Kyllä ihan on todellista totta. No täytyykö sitä Jeesusta nyt niin kovasti mainostaa ja siitä puhua? Kyllä täytyy! Koska siinä on myös tämän maan pelastus, ainoa toivo. Ei auta NATO, ei auta EU, ei mitään, ellei tässä maassa synny todellinen hengellinen herääminen, niin tämä on tuhon tiellä. Halleluja. Nyt pitää kansan mennä polville ja rukoilla. Jeesus, armahda tätä kansaa. Anna tälle kansalle herääminen, hengellinen herääminen niin, että ei ainoastaan se tällainen hengellinen mantteli päällä kulkeminen auta, ja eikä pitkät rukoukset, vaikka rukoukset ovat tärkeitä, mutta se, että me elämme pyhässä hengessä ja että hän saa koskettaa meitä jokaista. Halleluja. Ei kuulu hallelujaa. Hän tahtoo koskettaa sinua. Hän haluaa antaa sinun sydämeesi sitä eliksiiriä, että toiset, kaikki muut sinun elämässäsi, ne jäävät toisarvoiseksi, niin kuin koki Elisa Elian seurassa. Hän tiesi, minulla ei ole mitään puhuttavaa tälle kansalle, ellei minä saa sitä tuplakosketusta hänen Jumalalta. Ei minulla ole mitään. Ja tätä, ystävä, me tarvitsemme tänä päivänä. Me tarvitsemme sitä, että se kaikki entinen on mennyt ja taakse jäänyt ja astumista siihen tielle, mihin pyhä henki, pyhän raamatun sanan kautta meitä vie. Ja se vie rukouksen tielle, mutta se vie myös sille, että vaikka me emme puhuisi koko aikaa, mutta se, että meistä huokuu se Jumalan rakkaus, että me ollaan kosketettu Jumalan rakkaudella. Ja että tämä syntien anteeksi antamus on todellista minun ja sinun elämässäsi, että se myös näkyy ja kuuluu. Ei se jätä toimettomaksi, vaan se vie meitä ei omiin tekoihin, vaan rakkaus pakottaa meitä siihen, että meissä syntyy rakkaus myös toisiinkin ihmisiin. Niin kuin tuolla nuorten noissa rockfestivaaleilla, missä on saanut olla, niin on niin hyvä, kun ne tulee nuoret kysymään, että mitä varten te tänne Turusta asti tulette ja ilmaisesti jaatte. Oltiin siellä
sieltä useammana kesänä tuolla Seinäjoella ja nämä nuoret kysyivät, mikä saa teidät lähtemään tänne Turusta asti? No siihen on hyvä vastata, että me ollaan elämässä koettu jotakin sellaista rakkautta todellista, joka on muuttanut meidän elämäämme. Ja me haluamme jakaa sitä myös teille ja osoittaa jollakin tavalla. Ja siinä lettujen tarjoamisen yhteydessä on niin hyvä sanoa, että Jeesus rakastaa sinua ja hänellä on hyvä suunnitelma sinun elämällesi. Se on niin kuin, tulee itsestä, eikä se mene välttämättä vatsan kautta, mutta kyllä se koskettaa. Halleluja. Se on jotain sellaista, mitä Jumala odottaa, että me hänen omaansa, me heräisimme. Ihan oikeasti, että me heräisimme, ei vaan jonnekin tämmöiseen hengellisyyteen, vaan sitä, että jos hänen henkensä sanoo, että meidän tulee tehdä parannus jostakin asiasta, me teemme parannuksen ja mielenmuutoksen ja annamme pyhälle hengelle tilaa. Ja silloin hän antaa meille voimaa myös parannuksen tekemiseen. Oletko samaa mieltä? Tämä maa on niin paljon kuullut hyviä saarnoja, kauniita saarnoja, kaikenlaisia. On ikään kuin tuuditettu sellaisen hyssyttelyyn. Nyt on aika, että Jumalan hengelle annetaan tilaa meidän sydämissämme. Ei sitä, että me ruvetaan tekemään tekemisen vuoksi, vaan annetaan pyhälle hengelle meidän sisimmässämme tilaa niin, että hän saa muuttaa meitä. Halleluja! Kyllä me ainakin innostun tästä asiasta. Ja niin tämäkin, vaikka ystävät sanoivat, että ei saa olla nyt tässä, on hiljaa vaan. Antaa nyt tämän kulkuen mennä ohi ihan hiljaa vaan. Mutta tämä sokea hän huusi entistä kovempaa. Ja näin se on, kun me rukoilemme Herraa. Niin me voimme rukoilla, että kyllä Herra tietää, mitä mä tarvitsen. Joskus on paikalla ihan, että me annamme täsmärukouksia. Vai mitä, Joona? Me annamme täsmärukouksia sellaisia, että me todistamme sen. Ja myös niin kuin tässä kuulimme, että täällä jotkut tulivat rohkeasti todistamaan. Se on hyvä alku. Ole rohkea, vaikka se olisi kuinka mitättömän tuntuinen asia, mutta et tiedä, pyhä henki ottaa siitä kiinni ja lisää sulle sitä rohkeutta ja sitä, että se tulee sinulle tällä, että sä et halua pitää sitä siellä omassa taskussasi sitä pelastusta, vaan että sinä annat sen savikielen kautta tulla ulos. Halleluja. Kukaan ihminen ei paranna ketään. Ainoastaan Jeesus sen voi tehdä pyhän hengessä kautta. Silloin kun hän saa vallata meidän sisimpämme, silloin hän voi muuttaa meitä aivan sieltä sydämen pohjasta saakka. Ja niin tämä sokea, hän heitti vaippansa, kun nämä samat, jotka kielsivät häntä, ei saa nyt huutaa, niin nämä samat joutuivat ikään kuin tekemään sen, että nyt hän kutsuu sinua. Hän kutsuu sinua. Ajattele, vähän nolopaikka. Ensin kiellettiin, että ei saa nyt tässä näin, mutta Jeesus laittoi heidät sitten asialle. Ja niin, hän heitti vaippansa päältä, kavahti seisomaan ja tuli Jeesuksen tykö. Ja Jeesus puhutteli häntä sanoen, mitä tahdot, että minä sinulle tekisin? Niin sokea sanoi hänelle, rappuuni,
että saisin näköni jälleen. Me tarvitaan tänä päivänä uskovinakin. Uskon, että me ollaan suurimmaksi osaksi täällä, että me olemme Jeesuksen omia. Mutta me tarvitsemme hengellistä näkökykyä. Me tarvitsemme sitä, että me antaudumme enemmän Jumalan hengen johdettavaksi. Annamme tilaa meidän sisimmässämme niin, että hän saa tehdä mielenmuutosta meidän ajatusmaailmassamme. Me tarvitsemme tällaista ja silloin me emme ole enää niitä nukkuvia. Emme ole nukkuvia. En mä osaa mitään tehdä. En mä tiedä mitä mä. No mitä minä nyt? Eihän yksi voi mitään. Yksikin voi tehdä paljon, koska se voi kasvattaa siitä. Se lähtee yleensä siitä ensimmäisestä. Ja kun se saa lisää tilaa, niin tulee enemmän ja enemmän. Halleluja! Mitä tahdot, että minä sinulle tekisin? Tänään, vaikka minä nyt kysyisin sitä, mitä sinä tahdot, että Jeesus sinulle tekisi? Onko kaikki asiat hyvin? Kyllä meillä itse kullakin on asioita, joihin me odotamme muutosta. Herra meitä siinä auttakoon ja armahtakoon ja antakoon meille siihen armoansa, koska siitä me olemme riippuvaisia. Halleluja. Kiitos Jumalalle tästä lyhyestä puheenvuorosta, mutta sitä on tottunut aina sen mukaan menemään, miten tilanne vaatii. Ja Herra, siunatkoon teitä jokaista ja antakoon runsaasti armonsa olla levätä sinun ylläsi. Ja vaikka joskus tulee vaikeampia, niin niissä meidän luottamuksemme Herraan ja Herran luottamus sinuun pääsee kasvamaan. Kun hän näkee, että me ei hellitetä heti, vaan me luotetaan siihen, että hän hoitaa asiat. Ja nyt olkaa siunattuja kaikki meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä.